Moi. Joo, mä oon kipeänä. Mä en keksi mitään tekemistä. Jos YouTube-käyttäjät voisivat niinku keksiä mulle jotain, niinku, että jos mä tekisin jotain videoita, ihan sama mulle, mut siis jotain semmoista musiikkivideot, CSI, jotain tämmöstä, saatte keksiä itse johonkin musiikkiin. Ja sitten kun olette kommanneet, tai siis sille, niin laittakaa sen kommenttiin myös, kun mä teen semmoisen videon, kaikki jotka on auttanut mua, niin pääsee siihen videoon. Se on semmonen niinku, että jotain, mä en tiedä vielä, pitää katsoa. Mut siis laitatte siihen, että millä nimellä haluaisit esiintyä siinä niinku LPS-nä. Ja se, että minkälaisena LPS-nä, koirana, kissana, kilpikonnana, ihan sama. Niin, ja sit mä sanon, jos ei oo sille. Joo, mut eipä tässä muuta. Keksikää mulle tekemistä, moi! Olen ikuisesti kiitollinen.